huomenta kaikille. Tänään on perjantai. Tänään on myös B:n ilmaiskeikka, johon me mennään. Okei, voidaanko ottaa hetki mukille, minkä mä oon joskus löytänyt jostain Salon kirppikseltä, mutta tässä on etsintäkuulutus. Hyvää aviomiestä etsitään. Olen piirteä ja iloinen naisihminen. Jos olet pitkä ja hyvännäköinen, olen myös. Hyvä tanssimaan, tykkään bailata. Ruoanlaittotaitoinen, minä en osaa. Hyvä hermoinen, olen joskus tosi rasittava. Pidät matkustamisesta, minä en viihdy kotona. Vastaa pian, vuokranmaksu lähestyy. PS, kopio tiliotteesta olisi kiva yllätys. Mitä paskassakin mukissa on? Tiskikone. Mitä niinku toi mä tapaan niitä? Tässä on mun esteettinen mysli. Tadaa! Onhan mä laittautunut, kun keikkaan on 8,5 tuntia. Tässä on fitti check. Ja mulla on kans kipikapit. Mun purilaista. Wow. You like my style? Style. Yes. Me mennään keikalle. Ajomatka oli vähän pitkä. Hän tykkää draamata. Minä en. Minuuttia vaille 6. Se avautuu 2 minuutin päästä ja me emme uskalla mennä sinne. Ja siinä ei ole edes mitään järkkäriä. Keikka alkaa 9. B on täällä. Kello tulee 7. Mä näytän kellon, jos mä osaisin näyttää kellon. Joo, ja äsken kun mä olin vaan tosi nonchalant enkä kattonut, niin B ja sen porukka käveli tosta ohi, niin sit hän katsoi sitä ja sit mitä B teki? Hymyili. Ja mä hymyilin takaisin sille. Ja sit mä kuulin tän, mä silleen... Mulla on vähän semmonen olo, että me ollaan täysin stalkkereita, kun me ollaan täällä jo. Niin, no, mut pitää olla ajoissa. Meillä on juomapöydässä teillä niin joo, klubi, 2 € hanajuoma. Ei kovin hyvää ole, mutta... Tää on Coffin Grapefruit Lonkero, tämä on koffia, me tykkäämme koffista. Koffi on hyvä. Mä tykkään Hartwallistakin, mutta mä en tykkää Grapefruitista. Mä en tykkää Hartwallin hinnasta. Koska olin ajankäsin keikolla, mä näkin sen roudaamista. Men herregud. Mitä wishia? Pöydässä koskaan mitun näkeväni. Tää on rikkaiden näky. Ei, mutta me näytään... Nyt me ollaan 19 €. No mä sanoin siellä 20 särkiä. Jumalauta, jos sut laskutettiin 20, niin mä menen sinne kun tässä vaan puuttuu se, että meistä olisi joku klassikuva. Silleen toinen ottaa toisesta, mutta me ei ole sellaisia ihmisiä. Me otetaan vaan semmonen känninen, tussunen selfie, missä mulla ei näy toista silmää ja siinä selfie. No meillä oltiin silleen, että kun ei keikka alkaa vasta 9, kun me oltiin täällä 6 aikaa. Yhdet semmoset pädi tuli täältä pois silleen, että se keikka alkaa vasta 9, sit mä olin silleen, juu. Ja sit ne oli silleen, että eli joku, joka tietää vähän silleen suivaantuneena. Ja sit kun me tultiin tänne, niin toi työntekijä oli silleen, että se keikka alkaa vasta 9, ja mä olin silleen, juu. Eikö tää kuitenkin aukea 6? Juu. Me oltiin siis täällä niinku... Me oltiin minuuttia välillä 6. Tai silleen lisälle minuuttia välillä 6. Sepä, ota selfie. Kiitos. Tää on ihanaa. Tiedätkö mitä? Nyt mulla tuli sellainen fiilis, kun me ollaan istuttu tässä silloin, kun sait sitä viiniä. Että mä Loki haluaisin muuttaa tänne Turkuun. Johonkin yksiön tässä lähellä. Ja... Ei, mutta toi on nimenomaan se mun dream. Mä haluan asua jossain Turun yksiössä, jossain suht lähellä keskustaa, mutta ei kuitenkaan ihan keskustasta, ei hirveän kallista. Mut pyykkitupaa mä en suostu. Ei kyllä mun käypäs pitää pesukone liitata. Toki, mä kyllä omistan sen pesukoneen, mikä multa hetkellä on. Mutta ootko huomannut, että tää on vaan enemmän semmoista niinku tietynlaista parempaa musaa? Joo. Niin hemmettiin. Pink Pony Club? Just se. Enkä mä ole enää vankina sun otteessa.
märkä. Tilanne ihan vitun märkä. Tilanne yökerho, tilanne B-keikka oli mahtava. Tilanne yökerho, tilanne mulla on huomenna töitä. Mä olen märkä kaikkialta. Hän ei näe mitään. No, siis mä en voi käyttää mun laseja, kun ne on huurussani. Mut joo, me pidetään hauska loppuilta ja mä lupaan olla vesilinjalla. Ja mä toivon teille hyvää loppuiltaa. Ja en naura, mutta tällä mä en pidä siitä. Lämpimiä terveisiä. Ja en toivottaa lämpimiä terveisiä. Kaikkea sitä tekeekin akun takia. Mä sanoin mun viime vlogissa, että mä en ole tulossa tänne. Meiskö ottaa tämmöistä? Okei, mutta tuntuu, että takoissa, että ollaan siis ei ehkä ole pähkinä tämän manteliin. Se toimii. Ihana ääni toi. Tadän! Tässä on upea tämmönen. Jarfull. I have work tomorrow.